näillä mennään. Joo, kuitataan Tarmo kaikki semmoilla, että kunhan aika kulus vaan rupesi möykkää radioita, että onko teillä elämätä, niin olihan teillä jotain. Tuli ylläri, että Raattamalla tuli näin helvetin kovaa tähän etelä over. Joo, nyt rupes painaa nuo Sveitsalaarat tuossa päälle. Täytyy tilata niiltä kohta taksi, kun ne tulee 9 tänne, mut ei mitään. Kiva pätkä. Kiitti vaan 71 Topi Louvola, niin tässä on tosiaan Metso 1 ja Tarmo ja Raattaman. Tämä kuitattu, niin 73 ja 51 sinne ja hyvät päivänjatkoja ja kuunnellaan tässä. Olisiko täällä muitakin asemia sitten, kun tätä kelipiittiä kotimaahankin on. Ei mitään, moi täältä Länsi-Lapista Tarmolta. Juu, terve vaan ja päivänjatkoja ollaan kuulostelemassa. Ja 73, hei vaan hei, moi.